Jes, tällä kertaa ollaankin Virossa. Hypätään suoraan alusta tänne, missä oltiin. Eli tämä oli tämmönen, miten tän voisi sanoa, 2 päivää sitten päätettiin, että lähdetään käymään Virossa. Tämä on tämmönen shoppailu, kuvailureissu, ei siinä mitään sen kummempaa. Hotelli Helsingissä, sielläkin pyörittiin aika lailla kuvia ja videoita niin poispäin. Mitäs muuta, eka kertaa Tallinnassa. Näpsäkkä paikka, vettä sataa kuin esterin sieltä ja syvältä, mutta minkäs teet? Tulipahan käytyä. Mut joo, tämmönen video siis tulossa tällä kertaa, eli aloitettiin suoraan täältä Tallinnasta, mutta kelataanpas ihan alkuun ja mennään kohti loppuun.
Jes, sitten tota noin, niin semmonen reissu. Tällä kertaa Helsinki Tallinna roadtrippi. Päätarkoitus oli rahankulutus ja tota noin, niin valokuvaus kautta videokuvaus. Tuli ihan hyviä pätkiä, ainakin omasta mielestä. En tiedä muiden mielestä, mutta kumminkin. Tänne voisi tulla uudestaankin, vähän paremmalla kelillä. En tiedä, lähdenkö drone raahaamaan, ja tänne mukaan pitää katsoa pykälät, miten on ja mitä saa lentää ja mitä ei, mutta kumminkin. Mutta mä lähden tota noin, niin nyt käymään vielä Tax Freeissa ja sen kolmannen vai neljännen kerran ja tota noin niin PS, touhuton ei riitä mihinkään. Mä lähden sinne ja lähdetään sen jälkeen kohti kotia.